Se olisi oikein aurinkoista kesäistä päivää teille kaikille sinne katselijoille. Taikka tätä kellonaikaa, eikö se pitänyt mun aina niin sanoa. Tässä olisi kuulkaas tämmönen 50. Evinrude 50 V4, mistä yhden TikTokinkin tein, kun kaasuttelin, kun käy komiasti. Ja tää on tämmösen Utternin perässä tämmönen 90 ja 300, alle 400 tuntia ajettu kone. Vaihdettiin taas on se vikasen Marineri Merkuru Yamahan tilalle. Tämmönen. Ja nyt tää on tässä viimeisiä viedään niin sanotusti. Pistellään kaapelit ja systeemit kiinni. Ja tämähän on siis ensimmäisen sukupolven kaksitahtiruisku. Lohko V4, suora suihku, jos ette tienneet. Ja se 50, mitenkä se nyt se on saksaa, mitenkä se nyt pitää sitten lausua, en tiedä. Niin se on kehittänyt ton ruiskusysteemin OMClle, jonka jälkeen OMCn konkurssin jälkeen se meni sitten PRPlle, eli Bombardierille se homma. Ja he jatkoi sitten sen kehittämistä ja sitten tuli 50 gram. Näkyy tuolla taustalla 115 rami. Tuolla laatikossa tuli perähuoltoon kaukaa. Oliko Yliviaskasta vai mikähän siinä oli tuossa koneessa? En muista. Jotain peräjuttuja kai siinä oli. Tai jotain. Ja 50 rami. Sitä vähän muutettiin. Siinä on vähän erilainen eku. Sitten sinne tuli ne tapit tonne kansiin tulpille, ettei tulppia palaisi niin paljon. Tämä on hyvin tarkka tulpista ja tulpan asennosta. Ja sitten se tärkein asia. Kaikki te, jotka ajelette näillä kaksitahtiruiskulla, käyttäkää sitä näihin tarkoitettua öljyä. Kuvaajakin hymyilee. Kai tällä kelillä nyt kaikki hymyilee. Ja näistä on tullut se maine tavallaan näille Evikan kaksitahtiruiskuille. Näissä ensimmäisen sarjan koneissa oli kaiken näköistä lapsentautia. Niin kuin on aina, kun tuodaan vähän liian hätäiseen markkinoille. Toki näitä testattiin, mutta joo. Eli sieltä leikkas kiinni ja öljypumput ei toiminut niin kuin piti. Ja Tohon 50 ramiin sitä muutettiin. Tuo koneessa on melkein 700 tuntia, kurkkasin sen verran. Ja täällä oli tosiaan se joku 390. Ja oikein siistin näköinen pata. Vähähän silloin ajettu. Niin voidaan joskus mennä vähän enemmänkin läpi tätä 50 juttua taikka E-tekkiä. Käytetäänkö, mitä nimeä nyt käytetään? Ihan sama kone, sama niin kuin kokoonpano ja samat elementit. Vähän kehitelty ja muutettu sitten siihen E-tekkiin ja sitten Gen 2, mihinkä se sitten loppuu. Mutta siis tämä on lähtökohtaisesti se syy, mitä ihmiset pelkää, että kun näissä on jotain vikoja. Mä en ole vielä yhtäkään sellaista moottoria, vehjettä ja merkkiä ja mallia laitetta nähnyt, missä ei olisi jotain vikaa. Ei nämä ole saatana ikuisia mikään. Kaikissa on jokut vielä, nämä on mekaanisia laitteita ja ne vikaantuu. Tässäkin oli polttoainepumppu vika. Jos teidän 50 E-tekki joku näistä, kun pistätte virran päälle ja polttoainepumppu pyörii siellä koko ajan, niin silloin joko se ei saa pensaa tai siinä pumpussa on jotain vikaa. Se ei saa siellä hurista koko ajan. Muistakaa. Minä pistän kopan ja kuore kiinni ja imukotelon paikalleen ja öljypöntön vielä kiinni tonne sisälle. Tässähän on sisäinen pönttö tässä. Niin lähdetään ajaan tällä. Ei ole nyt vertailua tässä koneesta, mutta mulla olisi tulossa tuo hyvä. Mulla on Flipperin 575, missä on 90 jammu. Ja kaveri halusi siihen 90 E-tekin, 3-pyttysen. Mulla on tuo kärryssä siihen kone. Mä vaihdan vesipumpun tohon Yamahaan, käydään ajaan se kaasarijammu 90 ja sitten voidaan käydä ajaan se samalla veneellä niin se 90 E-tekki. Niin otetaan vielä desibelimittarikin mukaan, niin nähdään vähän. On hyvä vertailu. Polttoaineen kulutuksesta nyt ei kannata sanoa mitään ruisku- ja kaasarikoneen kohdalla. Se on
ero on kauhea. Mutta seuraavaksi vesille. Tja! Täällä sitä keikut aalloilla. Pörjäinen oli siinä. Siellä se 50 pörisee, surisee. Nättikäyntinen konehan tämmönen on ja toi V-kone, siinä on se oma äänensä aina. Ja semmonen, mä en tiedä kuuluuko se sinne nyt se, siinä on semmonen raksutus. Niin se kuuluu niistä suuttimista se raksutus. Nätistihän tuo käy. Ja Utternin, tämä oli, minä en muista. Minä laitan sen siihen otsikkoon, katsokaa siitä. Utternin joku se oli. Aika lyhyt. Tää vene näyttää siltä, että tää on metrin liian lyhyt. Erittäin leveä, helppokulkunen. Paljon kaiteita. Tohonkin on tommonen. En oo tämmöisellä kurvaillut. Mut sen lyhyen mitta sen huomaa. Kun lähtee nostaa vedettä liukuun, niin tää nousee hirmu pystyyn, kun pituuslinja on, painopiste on, niin, se on hirveän takana ja kun on lyhyt vene, niin se on semmonen, että se menee näin ja sit se lähtee. Kun on pitkä vene, niin se lähtee vähän nätimmin. Se paino on vähän jakautunut tasaisemmin. Joo. Ja sitten niille epäilijöille, jotka epäilee, että potkuri ei taivu, niin miettikääs ihan vaan sillain pikaisesti, että puhelin soi. Vastaan siihen kohta. Että se setti painaa vaikka 1500 kiloa ja siellä on 3 tämän kokoista alumiinin palaa, niin se on aivan sitten auringon tosi, että taipuu lapa. Ja sit kun se pääsee sieltä vedestä ylös se lapa osittain, taikka siitä pito irtoon, niin se lapa menee sitten edes takaisin. Ei puhuta isoista asioista eikä isoista taipumista, mutta puhutaan. Ja sitten on 2 asiaa potkurissa. Ventilointi ja kavitointi. Periaatteessa samat asiat, mutta eri asiat. Kavitointi on sitä, että potkurista irtoaa pito ja siellä potkurin toisella puolella on kova matala paine, alipaine ja vesi rupeaa kiehuun ja tommonen alumiinipotkuri, niin se sulaa. Se kuumiaa niin paljon. Teräspotkurikin, sekin menee ihan rakkuloille, siihen syöpyy sellaisia koloja. Että näistä voidaan joskus tehdä semmonen havainnollistava video ja tutkitaan sitä potkuriasiaa. Siitä voi jutella vaikka päivän. Siinä on miljardi asiaa ja kaikki vaikuttaa kaikkeen. Mutta se on semmoista. Teräspotkuri on jäykempi, mutta se taas sitten kun se kalahtaa johonkin, niin yleensä hajoaa aina muutakin. Alumiinipotkuri on halvempi. Se ei ole mitään optimaalista, mikä on paras. Lavan muodolla, kallistuksella, koolla, määrällä, jyrkkyydellä, kaikella on merkitys, että se vaan pitää etsiä siihen sun settiin sopiva potkuri. Se on mikä sieltä tulee tehtaalta sen koneen mukana, niin se on vaan joku. Niitä pitäisi olla, ennen oli sillain, että kun sä ostit veneen, esimerkiksi Pälviranta, muistan kun isäni osti joskus Scantic 600, sehän siihen tuli uusi Yamaha 60 perään. Niin silloin oli lantikan perässä kauhea pärekorillinen potkureita ja me ajettiin puoli tuntia järvellä ja vaihdettiin ja katsottiin, se on ne sopiva siihen. Nykyään lyödään kone perään ja sanotaan, että näkemiin. Ei edes kerrota kuinka se lähtee käymään. Mutta tämä näistä. Palataan tähän. Elikkä mä nyt tarkistan, kun tää oli joku 5412. Niin, semmonen numero kyljessä. Ja ajellaan tästä pätkä tonne ja katsotaan kuinka tää pörrää ja katsotaan sit kun nostetaan ylös tää, niin pari juttua vielä tuolta koneesta ja näette tän veneenkin mikä tämä on. Oikein mukava tilava vene. Mihinkä käyttö, vaikka kalastukseen tai muuten vaan ajeluun. Täällä on hyvät tilat. Annetaan mennä. Oho. Hienosti menee.
tarvii säätää vähän tätä. Siellä on se trimmilevy siellä roiskelevyn alla näissä moottoreissa. Niin tämä tekee nyt tätä, että tää kampeesta trimmilevyä pitää nyt säätää. Vetää aika rankasti. Ja 2 tahdin voima tulee sillain hienosti, niin kuin sen kuuluu. Voin sanoa, että aika hienot on maisemat. Sellainen on Evinrude vuosimallia 98 Fifth. En tiedä kuinka se Fifth pitää sanoa, jotenkin saksalaisittain ihmeellisesti. Kun siinä on toi FICHT, en tiedä, jotenkin hienosti se sanoo. Amerikkalaiset sanoo sen ainakin ihan kummallisesti. Ja tämmönen laite. Nätisti se siellä hörsköttää. Ei siinä. Minun mieleeni nämä koneet, kun tässä on niin kun se polttoaineen kulutus on sellainen kohtuullinen. Ja sit siinä on kumminkin 2-tahtikoneen ominaisuudet. Ja huoltovälihän on pitkä ja siinä joku tulpat ja vähän peräöljyä ja vesipumppua ja tulppaa. No näissä niitä tulppia saattaa mennä, että varalla kannattaa pitää niitä tulppia. Ja kellä tämmönen 2-tahtiruiskukone on, niin suosittelen, että hommaa sen ohjelman ja tietokoneen, niin näkee itse vähän mitä siellä tapahtuu. Ja jos tulee jotain, niin ei ole niin kallis se piuha ja ohjelma. Kyllä niitä osataan käyttää tänä päivänä. Ihmiset osaa tietokoneella yhtä sun toista. Joo. Mutta katsotaan tuossa kärryllä vielä pari juttua. Pör kuuluu tuolta. Siinä se on. Mä näytän yhden hienon jutun näistä koneista. Toki tällaisia innovaatioita on muuallakin, mutta näissä se on. Nyt kun otetaan kone ylös ja sitten kun sitä kuljetetaan. Näin. Niin katsokaa, täällä on tällainen. Ai, vielä ylemmäs. Noin. Se tulee molemmin puolin tommonen kuljetustuki. Ja sitten kone tonne, kun tässä on tämmönen knaapeli, niin kun puhuin, että se vetää tämä ohjaus aika lailla, niin tulkaas kattoo, mä näytän teille. Täältä, kun katsotte tästä mun silmin niin se on just väärään suuntaan. Eli pistää ton linjan mukaan tämän reunan, niin se on yleensä aina aika lähellä totuutta. Tämä on trimmilevy, millä säädetään sitä, ettei toi ohjauskampeja väännä. Niin toi on sitä varten. Tämmönen Utterni Fifth retki kävimme. Mikä tää? Mallasvesi. Joo, siinä on säteri. Ja siinä on mummu ja polkupyörä ja tuo laiturissa on meitin lipperi. Ja täällä päivät pitkät on ja syö heinää. Seuraavaksi mennään ajelemaan se flipperi ja vaihdellaan siihen kone, kun mä saan siihen vaan nyt sen vesipumpun, kun posti kulkee vähän hitaasti tänään. On nyt 2 päivää tullut jo Helsingistä se pumppu, kun ei niitä ollut taas missään muualla näköjään. Mutta joo, näihin kuviin ja tunnelmiin. Hei hei.